Vastamelukuulokkeet on erittäin suosittu valinta erityisesti paljon matkustelevien joukossa. Vastamelukuulokkeiden etu on se, että ne pystyy suorattamaan ympärillä olevan hälyn, esimerkiksi jossain kahvilassa kaiken ihmisten puheen sorinan ja lentokoneessa jonkun lentokoneen suhinan erittäin hyvin. Mutta kysymys kuuluukin, että miten tämä näin teknologia oikeasti toimii? Taustalla olevasta teknologiasta käytetään nimitystä aktiivinen melun poisto. Tässä näin teknologiassa on kolme vaihetta. Ensimmäisessä vaiheessa tämä kuulokkeessa oleva mikrofoni tallentaa kuulokkeiden ulkopuolelta kuuluvan äänen. Sen jälkeen tämä äänipätkä analysoidaan kuulokkeessa olevan prosessorin toimesta. Tämän näin analysoinnin seurauksena prosessori tuottaa sitten semmoisen vastaavan äänen, mutta vastakkaisvaiheisena. Eli siis toisin sanottuna prosessorin tämä tuottama ääni on ikään kuin peilikuva, ja näin sitten tämä näin vastakkaisvaiheinen ääni ja se ulkopuolelta tuleva ääni kumoo toisensa, jolloin sitten kuulokkeiden sisäpuolella kuuntelija ei kuule sitä taustamelua. Tällä teknologialla on kuitenkin olemassa omat rajoitteensa. Se ei esimerkiksi pysty poistamaan jotain keskustelua, mikä tapahtuu jossain sun ihan vieressä, koska tämä teknologia on erityisen hyvä silloin, kun se ääni on tasainen ja tasapaksu, eli esimerkiksi vaikka lentokoneen suhina. Esimerkiksi jos olet jossain kahvilassa ja siellä on jollakin joku kahvikuppi ja siinä on lusikka siinä kahvikupissa ja se kolisuttelee sitä, niin se on niin satunnaisesti tapahtuva ääni, että sitä ei kunnolla saada poistettua. Vuosien varrella tätä teknologiaa on pystytty kehittämään parempaan suuntaan ja nykyisin nämä uudemmat mallit pystyy entistä parempaan taustamelun poistamiseen. Mie kävin viime viikolla Helsingin Jätkäsaaressa verkkokauppa.comissa testaamassa Bosen Quiet Comfort 352, joista sanotaan, että ne on yhdet markkinoiden parhaista taustamelun poistamisessa. Mä laitoin nämä näin kuulokkeet päähän ja verkkokaupassahan on siis niin kuin kuten missä tahansa muussakin myymälässä, niin semmoista aika paljon kaikenlaista taustahälyä, joten tämmöisessä ympäristössä nämä kuulokkeet olisi hyvät, eiks näin? Kyllä. Kun mä laitoin nämä näin kuulokkeet päähän, niin sen eron huomaa välittömästi. Eli se olisi melkein muuttunut se ympäristö semmoista tavallisesta niin kuin huoneen taustamelusta ja hälinästä semmoiseksi, että mä olisin jossain kirjastossa. Kummasti alkoi houkuttelemaan näiden Bosen Quiet Comforttien ostaminen, koska ne oli niin hyvät, mutta nämä kuulokkeet maksaa aika paljon, eli hintaoppaan mukaan nämä näin kyseiset kuulokkeet maksaa halvimmillaan 260 euroa. Linkki näihin kuulokkeisiin löytyy tämän näin videon tiedoista. Mitä mieltä te olette näistä vastamelukuulokkeista? Onko teillä semmoset vai aiotteko te hankkia semmoset? Ja mitä mieltä te ylipäätänsä näistä? Mä en ole ihan hirveästi päässyt vastamelukuulokkeita käyttämään, mutta mitä mä tiedän niistä kuitenkin on se, että ne on todella hyvät omassa niin kuin käyttötarkoituksessaan. Kertokaa ihmeessä kommenteissa omat mielipiteet niistä, jos teillä esimerkiksi on ollut semmoset kuulokkeet käytössä. Tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!